Mulla on tallessa mun vanhoja päiväkirjoja teinivuosilta, ja nykyään kun mä luen niitä, se tuntuu ihan hirveältä, miten julma sitä on ollut itteensä kohtaan. Ja samaan aikaan tuntuu hassulta, että ne asiat, joita mä silloin vihasin, on nykyään asioita, jotka mä koen, että on mun vahvuuksia. Nykyään on helppo olla sinut itsensä kanssa ja sitä kautta myös arvostaa muita ja antaa muiden olla just sellaisia kuin ne on. Jokaisella meillä on oma tarinamme. Pysähdytään ja kuunnellaan, mitä toisella on sanottavaa. Ole rohkeasti oma itsesi. Kuuntele, mitä sanottavaa muilla on.